Tervetuloa! Tällä videolla katsotaan läpi päivitys 0.4.0. Tämä on tämä Nightmare uuden vaikeusasteen päivitys, joka on tullut 25. lokakuuta 2021. Tämä on tullut joku aika sitten, mutta tällä videolla katsotaan läpi, mitä kaikkea tässä oikein tuli, ja kerron oman mielipiteen siitä, että mitä on tykännyt tästä päivityksestä. Tämä on todellakin iso päivitys, niin kuin täällä sanotaan myös. Maple Lodge Campsite, uusi kartta, ei olla tätä vielä päästy testaamaan, mutta testataan sitä heti seuraavassa videossa. Tämä on ulkokartta, joka on myöskin mielenkiintoinen huomata, koska tällaisia ulkokarttoja ei ole vielä aikaisemmin ollutkaan täällä. Ja miten siellä pystyy oikein piiloutumaan sitten tänne telttoihin, tai sitten onko siellä jotain muita paikkoja, mihin voidaan piiloutua. Joku rakennus siellä oli myöskin, ja sitten mahdollisesti pystyy jonnekin taaksekin todennäköisesti piiloutumaan. Täällä medium-tason kartassa, keskikokoisessa kartassa on jonkin verran kaiken näköisiä pikkuesineitä, niin FPS saattaa tippua, jos ei ihan viimeistä huutoa ole rautatavaratietokoneessa. Mutta ainahan pystyy jollakin tavalla rajoittamaan sitä FPS eri ohjelmilla, niin sitä kannattaa mahdollisesti sitten tehdä tässä kartassa. Ja tässä uudessa kartassa näköjään näyttää oleva uusi minimappi, mitä sillä rekassakin löytyy. Ootan kyllä mielenkiinnolla, että minkä näköinen se oikein on toi uusi minimappi. Ja todella hyvä uudistus. Uusi kartta. Aina hyvä. Sen jälkeen meillä on myös uusia vaikeusasteita. Tai okei, kaikki vaikeusasteet on käyty läpi. Ensinnäkin vaikeusasteella ovet saattaa olla auki ihan sattumanvaraisesti. Riippuen siitä, mikä vaikeusaste, että kuinka paljon niitä ovia on auki sattumanvaraisesti. Amatööri. Se helpoin vaikeusaste, tällä kannattaa kyllä ehdottomasti aloittaa, jos ei ole aikaisemmin pelannut. Valmisteluaika, eli se aika, jolloin haamu ei hunttaa, taitaa olla 5 minuuttia edelleen. Huntin alussa armon aika, jonka aikana haamu ei pysty tappamaan, on pidempi amatöörin vaikeusasteella. Huntti on paljon lyhyempi, sekä järkipillerit, sanitipillerit palauttaa todella paljon sanityä takaisin. Sekä jos kuolee, niin puolet kaikesta kaluston hinnasta palautetaan. Toi on ihan hyvä. Tämän takia kyllä kannattaa ehdottomasti aloittaa tällä. Keskivaikeilla aika lähellä samaa. Vähän lyhennetään kaikkia aikoja. Nyt jo keskivaikeilla sulakkeet aloittaa pois päältä, eli valot on talossa pois päältä. Sekä kaikki lämpötilat on todella alhaisia. Sekä tämä on kanssa tärkeää, vähemmän paikkojen piiloutua. Eli siellä voi olla jotain lokeroita, jossa on tavaraa sisällä, eli sinne ei voi sitten mennä silloin piiloon. Sekä palautetaan vaan osa siitä rahasta, tavaran rahasta, jos kuolee. Professional vaikeusasteella sitten vaikeutetaan edelleen, eli silloin haamu pystyy silloin tällöin vaihtamaan jopa huonetta, jossa hän on. Lyhyemmät armoajat, pitemmät huntit, järkipillerit palauttaa vaan vähän sanityä, sulakkeet on pois päältä ja todella paljon vähemmän paikkoja piiloutua. Sitten meillä on tämä uusi vaikeusaste, Nightmare vaikeusaste. Nyt tämä on todella mielenkiintoinen, koska haamulla normaalisti on 3 todistetta, niin nyt haamu piilottaa niistä 1 todisteen. Tämä on todella siistiä, koska silloin pitää päätellä, että mikä haamu voisi olla kyseessä. Täytyy sitten katsoa, miten se reagoi mihinkin ja päätellä siitä sitten se haamu. 2 todisteella saadaan kuitenkin pienennettyä haamujen määrää noin 2-4, eli sieltä on vain muutamia vaihtoehtoja, mikä se voi olla. Että arvaamallakin semmonen 50-50 tai jopa 25%, niin se voi mennä ihan silläkin jopa oikein. Haamu voi joskus vaihtaa lempihuonettaan, eli kun se professionaalilla oli harvoin, nyt se on sentään joskus. Muuten aika samaa kuin professionaalilla, mutta tämä sitten, jos pelaa porukassa, haamu tappaa, niin haamu rupeaa hunttaamaan yhä edelleen, eli jatkaa sitä hunttaamista. Toi on mielenkiintoinen lisä kyllä. Ei olla enää sen varjolla, että sitten kun joku kuolee, niin mennään katsomaan, että hei, nyt se kuoli jo, missä oli, vaan pitää olla vieläkin varuilla, että haamu jatkaa hunttaamista. Eli koko tiimi voi kuolla vaikka yhteen hunttiin. Ja sanitypillerit edelleen vähemmän palauttaa järkeä takaisin. Jopa ei melkein ollenkaan piilopaikkoja, eli pitää piiloutua ovien taakse, joidenkin esineiden taakse, kaappien taakse tai jonnekin muualle vastaavaa. Joku piilopaikka siellä kuitenkin joka tapauksessa pitää olla. Sekä me ei nähdä rekassa, kuinka paljon meillä on järkeä jäljellä, eikä nähdä haamuaktiviteettitilaa rekasta, eli 2 näytöistä sieltä on rikki, niin toi on todella hyvä lisä kyllä. Ei pysty enää siitä aktiviteettimonitorista esimerkiksi seuraamaan sitä, että onko EMF 5 vai ei.
Eli se lisää jonkun verran sitä vaikeusastetta. Todella hyvä, todella hyvä. Näistä ehkä omasta mielestäni paras on tämä, että yksi todiste on piilossa. Silloin on pakko päätellä sitä, että millainen haamu on. Ja tästä itse ainakin tykkään, että meidän täytyy päätellä jollakin tavalla saada selville, koska tähän mennessä ne kolme todistetta on kuitenkin jossain vaiheessa yleensä saatu selville, niin se on oikeastaan vaan ollut sitä, että milloin saadaan se kolmas tai ne kaikki todistusaineistot sitten selville. Niin semmoinen aikaa pelataan siinä, että miten pitkään pystyt olemaan sillä talossa verrattuna siihen, että milloin se haamu antaa sitten ne kaikki kolme todistusaineistoa. Jo nyt on tietysti pystynyt jollakin tavalla päättelemään, mikä haamu on kyseessä ja on olemassa ilman todisteita, haasteita ja tämmöisiä. Siitä ollaan pystytty kyllä saamaan haamu selville, mutta nyt se on pakotettu vielä kokonaan pelistä, että on pakko päätellä sitä haamua. Tykkään kyllä tästä vaikeusasteuudistuksesta. Seuraavassa uudistuksessa meillä on vaihtuva sää. Tämä kanssa saattaa vaikeuttaa sitä peliä. Ja tuo tietysti semmoista pientä variaatiota, erilaisuutta, että jokainen pelikerta ei vaikuta samanlaiselta. Koska esimerkiksi, jos meillä on todella kova vesisade, vaikuttaa siihen, että miten me kuullaan ääniä. Verrattuna siihen, että jos meillä on vaan ihan suoraan vaan kirkas taivas. Tai sitten jos meillä on sumuinen, niin se sumu vaikuttaa sitten näköön myös. Sitten jos meillä on pientä lumisadetta, niin sitten ulkopuolella on tietysti lämpötilat pienempiä ja tämmöistä, mutta näistä ehkä suurin on tämmöinen suuri vesisade tai sitten todella kova tuuli, että vaikuttaa siihen, miten hyvin kuulee niitä haamun askelia tai oikeastaan haamun esineiden heittämistä tai ovien aukomista tai vastaavaa. Ja varsinkin sitten tämä yhdistettynä vielä siihen, että ovet on ihan sattumanvaraisesti auki tai kiinni, niin ei olla yhtään varmoja siitä, että mikä ovi just aukesi, jos ei kuulta oikein kunnolla sitä. Ojalaudassa on kans tullut hyviä muutoksia, koska nyt aikaisemmin tämä meni just toisinpäin. Eli nyt aikaisemmin meni siten, että jos haamu ei vastaa, niin silloin menettää todella paljon sanityä. Mutta nyt se menee niin, että jos haamu ei vastaa, niin silloin menettää vaan vähän sanityä. Eli just sitä, että kysytään niitä oikeita kysymyksiä ja niistä sitten menettää sen sanityn. Eli se palkitsee, tai miten se nyt sanoisi, periaatteessa palkitsee sillä, että menetät sanityä just niistä oikeista kysymyksistä, koska tiedät kysyä niitä oikeita kysymyksiä. Aikaisemmin, jos kysyit vääriä kysymyksiä, ei tullut oikein vastausta, niin menetit ihan älyttömästi sitten sanityä siitä. Myöhemmissä tässä päivityksissä on vielä tullut sitä, että ojalaudalta pystytään kysymään, kuinka suuri sanity meillä oikein on. Se ei tietysti anna suoraa vastausta, mutta antaa semmoisen niinku joko keskiverto täynnä tai sitten todella pieni. Lisää hyviä uudistuksia, 4, jopa 4 erilaista haamua. Täällä on tullut nyt sellaisia uudistuksia, että aikaisemmin on ollut vain yksi, oikeastaan yksi nopea haamu, todella nopea. Nyt siellä on myös toinen, Raitsu, todella nopea haamu. Opake kanssa, mielenkiintoinen, erilaisia sormenjälkiä voi jättää, tai sitten ei jätä sormenjälkiä ollenkaan, koska uusimpien päivityksien myötä aina kun haamu koskee, niin sen pitäisi jättää sormenjälki just siihen oveen tai vastaavaan. Opakella on sitä, että se ei välttämättä jätä niitä sormenjälkiä. Sitten on kaksoset. Kaksoset on kanssa todella mielenkiintoinen lisä, koska toinen näistä kaksosista ei anna kaikkia todistusaineistoja. Eli antaa vain osan niistä ja vaikuttaa siltä, että tämä olisi kahdessa paikassa yhtä aikaa ja antaa semmoisen todella epävarman kuva, että onkohan tällä nyt haamu. Jos keskittyy vaan siihen just väärään kaksoseen koko peliajan, niin silloin saattaa mennä todella paljon aikaa hukkaan ja sanity laskee, haamu rupeaa hunttaamaan enemmän. Eli pitää olla vähän niin kuin molemmissa kaksosen paikoista selvillä ja että kummassa sitten antaa sen ne muutkin todistusaineistot. Todella hyvä tämmönen, joka yrittää huijata pelaajaa sitten luulemaan, että haamu olisikin jossain muualla, missä se oikeasti on. Onryo, hyvä uudistus. Onryo on kanssa sellainen, joka pystyy hunttaamaan aikaiseen. Aikaisemmin oli vaan pelkästään Banshee. Banshee pystyy hunttaamaan vaikka heti, kun meet talon sisälle, mutta Onryo pystyy tekemään tämän myös. Ja siinä on kanssa tullut hyvä, että on sille aikaiselle hunttaamiselle tullut joku toinenkin vaihtoehto. Eli semmoisia erilaisia vaihtoehtoja, vähän niinku nopeudelle kanssa on tullut tämä Raitsu. Ja muutenkin, nyt kun meillä on jopa 20 haamua koko pelissä, niin silloin vaihtoehtojen määrä ei kun lisääntyy, ja on paljon vaikeampi myös päätellä sitä, että mikä se haamu voisi olla kyseessä, koska nämä on kohtalaisen samaan tyylisiä sitten vielä. Esimerkiksi joku kaksonen, niin sitä voidaan luulla mahdollisesti, että se olisi onia, jos on todella paljon aktiviteettia, heitellään tavaroita,
Tai sitten muihin aktiivisiin haamuihin voidaan ajatella, että ne vois olla ehkä kaksosia. Joskus on nimittäin nähnyt todella aktiivisen spiritin myös, että ajattelin, että se olisi kaksonen, mutta ei, se oli kuitenkin spiritti. Nämä seuraavat uudistukset on tässä lähinnä sitä, että ollaan vähän vaikeutettu hunttaamista, sekä täällä on vähän muita hyviä uudistuksia näissäkin. Täällä on muun muassa, että jos käytät radiopuhelinta, niin silloin se vetää sitä haamua puoleensa, mikä on kyllä todella hyvä. Ei pysty vaan painamaan sitä radiopuhelin näppäintä ja kuuntelemaan, että hei, onko huntti päällä vai ei. Eikä nyt pysty enää myöskään kuuntelemaan suoraan sitä, että milloin huntti on päällä painamalla vaan radiopuhelin näppäintä, koska tämä staattinen ääni, tämmönen kohina, rupeaa kuulumaan radiopuhelimesta vaan silloin, kun haamu on lähellä. Ja radiopuhelimen itse pystyy juttelemaankin ihan normaalisti, vaikka huntti olisikin käynnissä. Eli vasta sitten, kun menee lähelle sitä haamua, niin sitten rupeaa kaikki elektroniset laitteet kohisemaan, ottamaan häiriöitä siitä haamusta. Täällä on myös tämmösiä vähän pelaajalle ikäviä uudistuksia, niin kuin esimerkiksi, jos heittää palavia esineitä, kynttilöitä, sytkereitä maahan, niin silloin ne saattaa sammua. Tai sitten silloin, kun on ulkona todella kova sade, niin silloinkin ne saattaa sammua, ne, tai sammuukin kaikki nämä tulet. Ja täällä on kanssa mielenkiintoinen, että haamu pystyy laittamaan nykyään myös suihkuja päälle. Toi on kanssa siistiä. Sitten tämmösiä hyviä käytännön uudistuksia, että ääni- ja liiketunnistimet pystytään laittamaan myös maahan. Hunttaamista on myös vaikeutettu sillä, että kaikkien haamujen perusnopeus nousee vähän nopeammin silloin, kun ne näkee pelaajan. Täällä on kanssa hyviä tämmösiä, että haamun hunttaamisaikaa on muutettu, eli ne on pienempiä pienemmissä kartoissa myöskin, mikä on ihan hyvä, koska silloin kun menet piiloon, niin ei tarvitse olla niin paljon sillä piilossa, niin pitkään piilossa kuitenkin aika nopeasti noissa pienissä ja keskikokoisissa kartoissa pääsee piiloon. Tämä on myöhemmin muutettu, että olisi pieni todennäköisyys sille, että ei jätetä sormenjälkiä, kun kosketaan johonkin. Nyt ne jää kuitenkin 100%. Sormenjäljet häviää 60 sekunnin jälkeen. Tämä on muutettu, että nyt on 120 sekuntia muutamassa viime päivityksessä, joka on siis tämä on hyvä. Tämä on hyvä. Ei pystytä vaan suoraan olemaan pelkästään rekassa, odottelemaan, että haamu tekee jotakin, koskee jonnekin, ja sitten mennään katsomaan myöhemmin, että hei, onko se koskenut tohon tai tohon tai tohon, vaan pitää olla sitten nopea, että hei, nyt se koski tonne, minne se meni, äkkiä pitää mennä sitten katsomaan UV-valolla, että hei, tuollahan on, onko sillä sormenjälkeä vai ei. Eli hyvä, hyvää uudistusta, semmoista nopeutta ja vaikeutta tähän peliin, mitä tähän kyllä tarvitaankin ehdottomasti. Sitten vähän pientä helpotusta, pullakko ja kellarihaamut ei liikuskele niin paljon. Ne ei liikuskele kuin vaan seuraavan kerrokseen. Vähän helpotusta sentään, ettei ihan liian vaikeaksi ja mahdottomaksi mene. Se on vähän ikävä, jos haamu liikuskelee ihan joka paikkaa, kellarista ullakolle ja kaikkea siltä väliltä. Todella hankalaksi menee se silloin. Tämä me ollaan aikaisemmilta videolta huomattukin, että kaikki mahdolliset paikat on alussa valittavissa. Mikä tahansa vaikeusaste. Hyvä uudistus. Ei tarvitse aina mennä pois pelistä ja sitten takaisin peliin tai pois siitä kartasta ja takaisin sinne, mikä on hyvä, säästää vähän aikaa, pystyy valitsemaan. Tässä tulee tietysti se huono puoli, että sitten valitaan mahdollisesti aina se kaikkein helpoin, mutta sitä pitää sitten vaan itse käydä muuttamassa, että otetaan nyt toi joku toinen. Mitäs jos otetaankin toi keskikokoinen mappi, eikä aina noita pienimpiä. Tämä on hyvä myös, että sillä kerrotaan, millainen vaikeusaste on, mitä kaikki sieltä odotettavissa. Muun muassa kerrotaan, että kuinka monta huonetta on, kuinka monta portaikkoa on ja kaikki ne aikaisemmat, mitä tuossa ylempänäkin luki, että mitä siellä vaikeusasteella on odotettavissa. Toi on hyvä. Hyvä visuaalinen uudistus. Luu voi olla nyt joku muu kuin vaan pelkkä semmonen valkoinen pikkunen koiranluu. Se voi olla vaikka selkäranka tai vaikka solisluu tai vaikka reisiluu tai joku muu tommonen. Siellä on siistin näköisiä luita kyllä. Pientä vaikeutusta siihen, että jalanjäljet pystytään kuulemaan vaan silloin, kun haamu liikkuu. Ihan loogista kyllä sekin. Aikaisemmin oli siten, että jos meillä lämpömittari näyttää 3 astetta, tai sitä pienempää, niin silloin se on pakko olla pakkanen. Mutta nyt täytyy oikeasti mennäkin pakkasen puolelle, että on pakkanen kyseessä. Eli ei riitä vaikka 0,7, se ei enää riitä. Aikaisemmin se riitti, jos oli 3 tai siitä alle. Mutta nyt toi on niinku hyvää, tommoista pientä tarkkuutta tullut siihen lisää. Kulakkeessa 2 valoa. No, tämmönen ihan käytännön hyvä uudistus.
kädenjäljet ja jalanjäljet saanut uutta tekstuuria, hyvää, saapii enemmän visuaalista uudistusta, tuntuu paljon siistimmältä koko peli, hyvä, hyvä, jes, peukkua näille uudistuksille. Hyvä tämmönen käytännön uudistus, eli aamut pystyy puhaltamaan kynttilät pois, vaikka valot olisi päällä. Vähän sille outoa, että miksi ne ei tätä pystyisi tekemään, mutta hyvä, että toi on nyt muutettu tollaiseksi. Sitten on selkeytetty huoneiden nimiä. Mahdollisesti ojelaudassa on ollut jotain epäselvyyksiä siitä, että mikä huone on oikein kyseessä, niin tiedetään tasan tarkka, että mikä se on, kun kysytään, että missä huoneessa olet. Hyvä. Aamutapahtumat, ghost eventit kestää vähimmillään 1 sekunnin. Eli aikaisemmin on pystynyt olemaan silleen, että se aamu on ilmestynyt, ei ole kerännyt reagoimaan yhtään millään tavalla, vaikka olisi kamera kädessä, että jossain tapahtui jotain ja se oli siinä, mutta nyt ne kestää vähintään 1 sekunnin, eli antaa edes pienen mahdollisuuden, että pystytään siihen reagoimaan. Sitten tämmöistä immersion lisäämistä, miten saadaan peli tuntumaan paremmalta, äänet vaimenee tai kovenee sitä mukaan, miten lähellä tai kaukana ollaan haamusta. Tämmöisiä hyviä, hyviä uudistuksia. Sitten erilaisia bugikorjauksia, mitä tulee käytännössä joka päivityksessä jotain, ja aina kun me päivitetään jotain, niin aina sinne tietysti tulee lisää bugeja, niitä pitää taas korjata, ja tulee lisää bugeja, ja niitä huomataan aina sitä mukaan, kun pelaajat niistä ilmoittaa sitten eteenpäin. Tämmöisiä pieniä käännöskukkasia voi olla, mahdollisesti ei ole kirjoitusasu ollut joku huono, tai sitten jotain muita bugeja, jotain enemmän tai vähemmän peliä rikkovia bugeja sitten. Näistä kannattaa kyllä aina tehdä ilmoitusta, jos huomaa jotain, niin se parantaa sitä peliä joka tapauksessa. Hyviä uudistuksia, tykkään kyllä tästä todella paljon, että täällä on tullut uusia mappeja, uusia haamuja, tekee pelistä paljon vaikeampaa, ja sitä vaikeutta tämä peli todellakin vaatii. Välillä nimittäin, jos on pelkästään 3 todistetta, niin se on liian helppo saada nämä 3 todistetta, koska jossain vaiheessa kuitenkin se haamu antaa ne 3 todistetta, ja jos on kokenut pelaaja, niin silloin vaikka haamu hunttaakin välillä pystyy menemään nopeasti piiloon, nyt välttämättä piilopaikat ei ole enää avoinna, jolloin ei pääse sinne ihan sinne lempipiiloon, vaan aina pitää keksiä mahdollisesti joku uusi piilopaikka, minne mennä, jos ei pääsekään johonkin kaappiin. Haamutapahtumat, ghost eventit ja huntit vaikuttaa nyt todella paljon samantyylisiltä, eli niissä on samoja efektejä, pystyy etuovi menemään kiinni, valot vilkkumaan, haamu ilmestyy, sydämen tykytykset tulee, haamu aiheuttaa häiriöitä kaikkeen elektroniseen tavaraan. Eli ihan samantyylinen on se haamutapahtuma, ghost eventti, kuin sitten hunttikin. Kirjoita kommentteihin, mikä on näistä päivityksistä sinun lemppari, mikä on paras uusi haamu. Kiitoksia kun katsoit, minun nimi on Satras, tervetuloa seuraavalle videolle. Lähdetään testaamaan uutta mappia, ja se on, ei kun, tervetuloa!